Näin rakennat savusanan kiukko. Enkä minä sitä näin rakenna. Tänään ei sitten aatoja rassatakaan yhtään. Mukava kostei tämmönen sateenraikas aamu. Vettä satana yöllä ja taas sen tuo aamusta vielä tiputella. Tiiliskivi pitäisi minun yksi löytää. Mistähän minä tiiliskiveeksi muuttuisi? Olisiko tuo jootilas tuolla? No ei ollut jootilas se tiiliskivi. Ei lähtenyt irti vetäsemään. Mistäs mä löytäisin yhden tiiliskiveen? Kaavattamassa nuo veet pois tuosta. Pitää nyt yksi tiiliskivi löytää jostain muoliman kolokerrosta. Ois tarvista. Nyt ois tarvista tiiliskiveä. Enkä tiedäkään missä ois. Yhtä jootilasta. Yhtä jootilasta tiiliskiveä. Perkele. Sain tuossa aamun tunteena semmosen pienen inspiraation tuosta savusaanasta. Taas sen tuosta kiukkasta tai siitä kiviläjästä. Tarvisin siihen yhden tiiliskiven. Perskutaralla. No mennään se hätätilassa ilman nyt. Mutta. Niin, käytiin muuten eilessä iltana kalassa. Kalassa pojan kanssa. Useampi tunti oltiin niin. Joitain kaloja suotti. Parhaimpana saalina, niin perkele minä tempasin kuhannosta. Mitähän se on? Se on lähemmäs 55 senttiä. Kuhan mötkylä. Tänään se löydään tuonne savustimme ja savustelin. Tässä oli jossain vanhoja tiiliskiviä. Onpa heikoks mä nyt tiiliskivi tilannut. No pitää jostain semmonen kate. Joo, tosiaan. Ja poika nosti semmosen suht iso haavan kanssa. Haaki paistettiin niistä kalareissun jälkeen. Ei kun nää on tiiliskivettanut nostella kaikki tän. Olisiko tiellä yhtä ilmassa olevat? Tuossa olisi yksi. Onko tuo niinku... Vähän liian iso tuotti. Hiekkoa nostelin noin paljon tuolta. Kiukkaan tuolta pohjukasta. Tämähän oli niinku näin koholla tie. Roota nostelluttaa mikä liekkä. Ajatushan on, että minä tämä nyt tien viimeisen päälle, mutta enpähän minä nyt tie, kun tasasin sen ja taisin sitten saamata vähän hiekalla sitten. Samaan tämän nurkan tästä oikasin kanssa, nämä oli niinku ihan kallella nämä tiilettiin. Tämä on tämmönen niin perinteinen kuin voi olla, että pelkkä kivikasa siinä ja sillä selvä. Ei oo muurattu eikä mitään semmoista. No raatakiskothan ei kuulu perinteeseen, mutta
On se tämän kiukkaan perinteinen rakennustapa ollut jo montkymmentä vuotta. Milloinkohan tämä olisi tehty? Joskus 80-luvulla varmaan. Hirret, eikä löydy semmoista 100-vuotista hirttä varmaan. Joo. Tuohon tarvisi yhden tiilen, kun siinä ei ole ollut tiiltä minun aikaan milloinkaan. Joku on tarvinnut sitä joskus tiilejä. Vienyt mennessä. Tämä se on siitä erikoinen savusaana, että tämä ei ole palannut vielä milloinkaan. Lähellä on joskus ollut, tuosta on nimittäin kärrynyt lattialankku, mutta nätillä lämmityksellä se pysyy kyllä tuli aissossa. Sais tämän kassaan, niin sais edes kerran kylyyppä tänä kesänä tielläkin. Tämä on semmoinen raahallinen paikka tiellä. Tämmönen lähipiilopirtti. Luonnon kivilohkareita siinä kaikki on. Joo. Siihen pitää minun tiili ehtiä ja vähän saamoihin pistää hiekkoja. Lyödä raatakiskot siihen päälle ja kasata kiviä läjäsiin. Sillä se toimii. Ei me ruveta hienostelemaan. Ei ole niinku mikään hienostelu saana muutenkaan. Kattoa pitäisi enträtä, niin kuin on sanonut Saala 1000 eri videolla, mutta ei se ole vieläkään niin kuin ajankohtaista. Laata tavaraa vähän ja peltiä, kun olisi tietysti, niin äkkiä sen tekisi. On niin paljon kaikkea muutakin. Jos ensi kesänä vaikka sitten. Pitäähän olla aina keskeneräisiä projekteja ihmiselle. Kylvinkös mä tässä viime kesänä kertoo? En muista. Eikö minä purin tämän niinku edellissyksynä. Jokunen video löytyy varmaan kanavan historiasta tästäkin. Joo, minäpä etin tuohon tiiliskiven jostain ja laittelen vähän hiesua siihen. Kassoon kivet siihen päälle ja sillä selvä. Yksi tuli tiili löytyy, vaan sekin on halaki. Köyhe on, mutta ei mahan mitään. Kyllä katsekin leppuu tässä nurkassa tämmönen. Tai onko tämä tultiiltä vai mitään? Tämä on tämmöistä kellertävää. Tuohon kun minä saan sua ängättyä. On oikein tyytyväinen. Sehän on siihen. Pikkusen jää matalalle ehkä. Otetaan keskeltä. Ihan hyvä. Onhan se nyt parempi kuin vuosikymmeniä. Ei sitä nyt tehdä sen kummosempaa. Siinä jos kerran kesän kylvetään, niin se nyt on. Kunhan se on hänessä. Ja teidän tulla hiekalla vähän saamailla sitä olevinna. Lappua siihen kiveet sitten päälle. Ei ole oikea tapa tehdä savusanan kiuasta, mutta näin se nyt tehdään. Itse kun tekee, niin tullut semmoinen just
sattuu tekemään ja tulemaan. Laitellaanpas vähän siihen hiesua. Eikä tämä raketti tiedä, että tämäkään homma on. Olet siellä hyvää saamassa jotta ehkä olla. Vai tarvisiko sillä olla mitään? En tiedä. Tuolla on vähän isompaa kolokerta. Ja sittenhän se täyttyy tulla tuhkalla, kun sitä ruvetaan lämmittämään. Harjalla vähän painellaan tuonne urriin. Siitähän tullo just semmonen, kun sattuu sakeli tulee. Ja on jopa lukenut muutaman savusanan teko opuksen, niin ei siellä näin kyllä tehty. Eli en osso nyt nouvattua minkäänlaisia valtakunnan ohjeita tai hyvän tavan mukaisia rakennuskonsti. Mutta minäpä en olekaan raksamies enkä varsinkaan savusanan teki. Kyllähän tämä jos 2-3 vuottakin pysyy pellovana. Se on silloin ihan riemuvoitto. Eikös ne ole entisaikaan jopa ihan mua lattialla olleet? Oulunen savusaana. Ja niinhän ne sanoo, että kahdenlaisia savusaanoja on. Että. Ne, jotka on palannut tai ne, jotka tullaan palaamaan. Kumpiko tämä on, en tiedä. Tuolla on hiiren paskukko, tuolla nurkkaus. Hiiri on käydä kakkomassa. Kuten huomasin, niin mulla on jopa hanskat kädessä. Nyt ei ole yhdessä kädessä 2, kun ei ole sopittu. Naalaki on tuolla yksi. Joo. Aika hyvä. Tuon on vähän pois. Vähän kun nuo autoremontit kun itselleen tekee, niin se tekee just sillä niin kuin tekee. Mukavasti hiekka rahissoo hampaassa, kun ekaa kerran kylyyppää. No ei, katse sieltä rahisemmin. Tämä ei ole mikään edustussaana sitten. No, se on siinä. No oikeasti se on ihan välttävä. Minulle. Kyllä se tälle sijalle välttää ihan loistavasti. Onneksi tämä on teillä vähän syrjässä, niin tämä jos pallaa, niin tämä pallaa teillä ihan omia aikojia. Kyllä. Ei palaa koko tontilta kaikki vehkeet. Tuohon kun olisi semmoiset isot tasajööti reunakiveet, vaikka semmoiset. Mutta nämä ne tässä on tietysti ollut
iät ja ajat, niin olokkaanpa nyt vieläkin. Ei, ethän oo vielä. Joo, pitää siihen tuossa ruveta päivän mittaan kehittämään sitten kiviä pialle. Joo, laiteltaisiko myös siihen niitä raatoja vähän sitten. Me laatellaan. Katsomaan tästä miettimällä paraa. Vähän nämä tarvii justiinsa alla. Ei ollut kyllä siinä. Kiuaskirjassa tämmösiä ohjeita. Tuosta jytää kämppä vähän tuonne keskelle. Onhan tässä raatu. Vielä yksi ostu. Enkä painamaan, olisi hyvin. No siinä kai se. Eihän me kun ruvettaa ehtimään siihen kiviä sitten. Pannaanpas tuo termasellikääntti. Ei kaikki maailman itikat änkätystä. Niitä ruppaa nyt vähitellen olemaan. Ei hirveästi, mutta ei niitä nyt tarvitsisi yhtään. Menikäs minun hanskat joutunut? Semmoset oli tuolla. Kai me pohjalle siihen nyt on vähän isompia laitella. En minä tiedä. Pohjalle vähän isompia. Tuolla joku risuuro. Tuota nyt näin laitella. Tämä nyt on kanssa ihan semmoista musta tuntuu tyyli. Muutakaan ei voi. Vettä ropsuttella osattaa. Täällä on harjoja kaksin kappale. Onpas tuosta vähän enimmät neulaset poikkeni. Ei makuun nautin tommonen ihan piloilla. Tähän tappanka siitä voi laitella. Eikä tässä aata mikki. Otin mikrofonin pois käännöstä. Iän soittaa välillä erilaista vähän.
Viepi virrittoo enemmän kuin mikki käytössä. Tässähän on osa niitä, mitä tuo purostakin on kailla. Ja vaikka mistä. Ei oo ostokiviä. Sehän se helppoa, jos kun ostais aina uudet kiveet. Tehdään nyt tällä. Ei kai ne on ennenkään kaapasta kiviä ostaa. Musta löytyy kyllä hyviä isoja lohkaita. Vähän paikkoa vaihdellaan. Vähän erilaista vilimiä väliä, niin ei aina mersuja rassaisi. Vaikka mersun rassaus vilimit näkyy kiinnostavaa kuitenkin niin immeisiä. Onko siinä se kiinnostavuus, että jes, nyt silloin tuossa mersu kappale. Pian sen Toyotooksi sinne kehumaan mersuvilimillä. Se on oikein, se on kyllä oikein. Tää mersumiehet pistää ojennuksessa. Tiedä, vaikka savusauna lämmitettäisiin kesäloman aikaa. Jos ei nyt, niin sitten heinäkuussa. Tämä tuli tänään tosiaan vähän mieleen tuossa, kun ajattelin, että ei oo vielä itikota hirveästi. Nyt on ekos. Nyt on ekoska Irmakolle tehdään tämä. Joo, kylläpä se siitä ruppee muottoutumaan. Isompia tuonne alle ja siitä kohti yläkerttoa niin vähän pienempää kiveä sitten. Ja taian laittaa sitten tuonne nurkkiin niin kuin ennen, niin oli semmoista pienempää kiveä sitten siellä niin kuin tukeena ja läjänä tuolla reunoissa. Eihän se niinku oppikirjan mukaan ole tehty, eikä se hieno ole, mutta on se kuitenkin niin kiuas nyt sinne jonkunlainen. Tää kivikasa. Nuo kivet huuhoin niin sankossa enimmät neulaset poikkeen, mutta pitää sitä kun kylpemään joskus ruoittaa, niin sitten hulijattua vähän sankolla tuosta pois. Sinnehän valluu nuo neulaset tuonne alas ja kyllä ne sitä pallaa poikkeen. Tuskin kylpi ja kuolloo, vaikka vähän havun neulloa kuivua seassa on. Ei maha mitään nyt. Ei oo juoksevaa vettä tiellä, niin muuta kuin räästältä juoksua. Joo, eiköhän se siitä asiassa ajaa. Pitää vielä nuo reunat vuorata kivillä kanssa. Kerrehän ne vähän lämpöönekki siinä sitten. No niin, siinäpä meillä ruppee kiviröökkiä jonkunlainen olemaan. Pitää siihen vielä lisää, mitä tuonne hyviä kiviä tuun löytämään. On piirteittäin, se nyt on semmoinen. Onhan siinä nyt jonkun verran kiveä. Roskoa tuli ikävä kyllä, mutta kyllä ne siitä lähtee, kun hulijatellaan ja lämmitellään, niin kyllä ne siitä. Tuohon vähän lisää vielä, mutta ihan ok. Ja ennen kaikkea parempi tuli tuosta tulipesästä nyt, se on vähän korkeampi.
Joo, kyllä se nyt paremmin soppi. Se viimeis pullotti tästä ihan helvetin korkealla. Oliko se roota oli nostellut ja mikäli kaikki nostellutkaan. Kyllähän se nyt on vähän mukavampi. Sopii jopa tulee tekemään. Kyllähän se tämmönen perinteinen, sehän on semmonen perinne, että kiuas romahtaa aina talven aikaa ja sitten se kasauttaa uudestaan. No sillähän se tullut pysyy ilmavana ja muuten niin hyvänä, kun se aina kasauttaa uudestaan. Joo, kyllä minä uskon, että se on hyvä. Tai hyvää, mutta kuten sanottua, niin mulle välttävä. Lisätään vähän siihen kiviä, kun minä niitä tuosta tongin vielä ja vähän putsailen. Semmosta. Joo, ja muuten niin pieni kesäsiivous tehtiin. Täällä on talve. Vähän oli niinku maitsurin majana tämä talvella, kun niitä puita tehtiin. Täällä on kaikkea vähettä ja kampetta ja rillikin siinä on. Mutta kyllä tämä vielä pystyssä on. Eikä tuo kattokaan läpi voi, kun onhan se nyt ressulla entrattu edes pikkusen. Ampiaspesiäkään ei ihme kyllä näe yhtään. Kyllä siinä kerran vuotta, jos kylppö, niin ihan riittävä hyvä homma. Joo, katsotaan milloinka lämmitettä ja katsotaan tehdäänkö siitä vilimiä sitten erikseen. Mutta. Siellä on soittolistakin ihan savusana vilimeistä tuolla kanavalla, niin sieltä löytyy jopa lämmitysvilimiäkin. Oliko se viime kesältä? Tai edelliskesältä, en muista nyt. Aika rienttäni äkkiä. Joo, vaan pari sankollista, minä sitä vähän poistin sitä hiekkoa sitä tiilien alta, niin se saa vähän tasoittumaan sitä tulipesän alapuolta ja pikkusen tasaisemmas. Eipä siinä. Mukavasti sairapuissa katto. Jatketaan tästä. Paahan kanava tilauksia ja tykkäile vilimistä ja kanavan jäsenet sopi liittyä ja mobille päin niin kahvirahasto on olemassa, jos haluaa. Sinne euron laittaa 2 ja kaikki nämä toimenpiteet on vapaaehtoisia tapoja tukea kanavan toimintoa jollain tavalla, jos haluaa. Ei ole pakko. Ei missään nimessä. Joo, palauttaa. Minä lähden kalan savustuksessa. Aiko hää.